Hyvää päivää, arvoisat katsojamme. Olemme täällä Ruusuvuoren koulun lähellä kuvaamassa luontodokumenttia kivistä. Tuossa on yksi kivi, se on sammaleen peittämä. Sen lähellä kasvaa tuollaisia kasveja, joita myös joskus kutsutaan puiksi. Puut ovat korkeita. Niin myös monet muutkin metsän kasveista ja eläimistä ovat korkeita. Sitten on myös matalia kasveja, kuten ruoho, joka tässä tilanteessa ei ole vielä ihan vihreää. Voitte myös kuulla linnun viserrystä, jos voitte. Täällä on kuitenkin erittäin rauhallista. Isot tiet eivät melua ja muutenkin rauhallista. Tuolla on taas yksi kivi. Katsokas, siinä oikein malli yksi, iso kivi. Lähdemme nyt tutkimaan metsää syvemmältä. Kyllä, kuulitte aivan oikein. Menemme itse metsän siimekseen asti. Tämä on vielä asfalttitietä. Tässä ei yleensä kasva puita. Nyt sieltä tulee... Mitäs helvettiä nyt? Siinä oli taas yksi mopoilija. Näitä mopoilijoita täällä metsän siimeksessäkin menee. Jätti minua innoittaa tuollaiset mopoilijat. Rikkovat metsän rauhan täysin kokonaan. Mikäs tuolla on? Voisiko se olla? Kivi. Jatkamme matkaa. Tutkikaamme tätä kiveä hieman lähempää. Tämä on tällainen metsäaukea keskellä metsää. Täällä kasvaa vain muutamia puita ja aurinkokin paistaa kivasti tänne. Perkele lehdet narskuu aika innostavasti jalkoja. Tämä on kivi. Seisun nyt kiven päällä. Kiveltä on hienot näkymät alla levittäytyvään laaksoon, jossa kasvaa vain vähän puita. Siellä on paljon lehtiä. Tuolla taustalla voitte nähdä Ruusuvuoren koulu. Sekin on tehty tiiliskivestä. Punaisesta tiiliskivestä. Punainen tiiliskivi on erittäin kovaa ja sopiikin siksi hyvin talojen rakennusaineeksi. Monet talot nykypäivänä on tehty kivestä. On erilaisia kiviä. Noita tiiliskiviä. On punatiilitaloja. Sitten on keltatiili. Meidänkin talomme on tehty keltatiilestä. Se on kyllä aika ruma. Tuolla voitte nähdä muurahaispesän. Muurahaispesiä on yleensä aika kivasti kivien lähellä. Joskus taas ei. Mutta tässä tapauksessa se on puun vieressä. Tuolla on taas yksi muurahaispesä. Tässä on lisää kiviä. Oikea röykkiökiviä. Kivet ovat joskus röykkyissä. Ne pitävät toisistaan, joten ne haluavat olla toistensa kanssa. Tähän päättyy ensimmäinen osamme dokumenttia. Kivet. Katsokaa taas seuraavan kerran huomenna parhaaseen katseluaikaan. Kello 12:25. Hyvää päivänjatkoa.